Tervehdykset kaikille ja tervetuloa takaisin Pokemon Leaf Green Nuzlocke-haasteen pariin. Jaksossa numero 35 taidamme mennä. Kyllä se on se aika vierähtänyt, siitä on jo reilu kuukauden päivät, kun ollaan tämäkin projekti aloitettu. Tuossa äskeisen jakson ja tämän jakson välillä kävin ujosti grindaamassa, en liikaa niin kuin lupasin. Farmerilla olisi ehkä vielä voinut vähän lisää tuota leveleitä hommata, mutta riittäköön nyt tällä kertaa. Elikkäs 46444748486. 50 on meidän levelikäppi. Mä lähinnä tein tällä tavalla nytten sen takia, koska mä ajattelin, että vedetään nuo suuri osa Viridian Cityn salista. Matseista siis. Tähän tuollakin takana on. Ei varmaan mitään hirveän hyödyllistä. Sen mä muistan, että täällä on se yksi pieni vesipätkä, mistä saa tuolta toiselta puolta jotain tuolta herresmieheltä. Oliko se joku teema vai mikä? E-Dreams, okei, onko täällä nyt se Dream Eateri? Onhan se. Nevikselle se voisi opettaa, mutta mä opin Nevikselle myös jotain muutakin mielenkiintoista. Ja se on Silverwindi. Se tuli tuossa levuuttaessa. Pistin Gustin tilalle. Mä ajattelin, että ei tarvita sitä. Mutta nyt onkin sitten jännä, että mitenkäs me Dream Eaterin kanssa, pitäisikö meidän sillä vetää sitä. Se olisi nimittäin Neviksen Sleep Powder Dream Eater -kombo olisi kyllä aika hirmonen. Tarvinkohan mä tota Safe Guardia? Toivottavasti en tarvi. Mua kiehtoo tämä ratkaisu nyt niin paljon, että pistetään tuo. Olette huomannut, kuinka usein tuo Sleep Powderi osuu kohdalleen tuolta meidän Nevikseltä, niin silläpä ajattelisin, että tämä voisi olla varsin voittoisa kombinaatio. Toivotan näin ainakin. Mutta tosiaan tämän päiväinen video oli sitten viimeinen salikoitos. 8. järjestäen. Ground tai boxia, mutta kyllä tätä muutakin löytyy. Ykköspaikalla se Kordoli voisi olla kyllä ihan hyvä. Otellaan varmaan tosiaan kaikkia vastaan, saada vähän tuota expaakin sitten kirittyä. Kovin mälsää tässä kohtaa levuuttaa näitä boxia, kun on kuitenkin täällä kohti 50 menossa ja tässä ei hirveästi ole semmosia mainioita levuutuspaikkoja sitten. Mutta kuin Victory Road seuraavaksi, mutta ei sinne ihan vielä päästä kuitenkaan. Mites me tähän Bearin tähän vahinkoon? Kapantsi varmaankin parempi vaihtoehto. Eikä sekään mitenkään erityisen hyvä. Okei, otetaan Kordoli pois sieltä. Mua vähän pelottaa, jos noin hirveesti rupee defensee pudottaa. Ja siksipä nyt sitten Nevissä ne voi Psychicilla käydä sen viimoistelemassa. Tuosta. Kolme ja yhdeksän nämäkin jo. Varmasti vielä kovempi levuusempiakin tuossa tulee ennen Giovannia. Tauros. No nyt laitetaan sitten Kordoli takaisin. Kumpihan Low Kick vai Seismic tos? Kokeillaan nyt, kun vielä tämän verran leveli eroon, niin voisi toi Low Kick olla testinä ihan aiheellinen. Ei ihan, mutta aika lähellä. Pursuitte ja koetatte tökkäällä, en tiedä minkä takia te niin usein sitä haette. Harvemmin tulee kyllä yleensä vaihettua, ellei sitten ihan henki toreissa oo. Ne meni sinne. Sitten voitais ottaa se farmerikin hetkeksi tähän paikalle. Voisi 4-5 olla ihan aiheellista saada. Kyllä täällä nyt sitten jotain fighting, joo. Mä sua kyllä näitä vastaan sitten jätä. Machokki vielä kaiken lisäksi. Ei hyvä. Meillä vaihtoehdot niin alta voisi tietysti sillä niin hyvät defensit, mutta mieluummin pudotan yhdellä Psychic Attackilla tuon saman tien. Mitenkään on, nyt ruvetaan tosiaan
olemaan aika lähellä Elite Fourin tasoa ja muutenkin en tietenkään haluaisi jinxata sen enempää, mutta nyt rupeaa hissuksen näyttämään siltä, että kyllä se Butterfree varmaan tuonne loppuun asti viedä. Sinänsä varsin mielenkiintoista kyllä. Se Black Beltti meni aika nopsaan, heitetään freshwatereita, kun niitäkin on taas lipastettu lisää, niin ei oo mitään syytä olla käyttämättä. Tuossa tuli se muutaman levutushetken aikana taas sen verran pokedollareita niin paljon lisää, että voi hyvin mielen käydä vielä entistä enemmänkin noita ostamassa. Varmaan sieltä ennen Elite Fouriaksena tulee vielä viimeinen kauppa siinä, niin siihen tulee varmaan aika vahvasti tuhlattua. Groundipoksuja aika paljon leveleissä jäljessä. Ottaako Groundipoksu, onko nää resistanssi normaalilta? Ei, mutta no, menkö nyt tällä tavalla. Vaihdetaan keksi sitten tilalle seuraavaksi. Tuosta ihan pienen pätkä, jos vielä jaksaisit. No voi herrajestas. Ei nyt tämmöisessä matsissa ruveta vielä käyttämään potioneen. Täällä missä? Hyvä. Saadaan sullekin se leveli, mutta jos sulla enemmän noita groundipoksuja on, niin vaihdetaan meidän kuukin sitten tilalle. Nidorino. Ei sitten ihan vielä laitetakaan. Minkäs kaikkein noin pakettakin nyt ylipäätänsä teki super-effektivejä muuta kuin Psykikki? Ghostin ne teki kans Redissä ja Bluessa, mutta se on mun mielestä korjattu. Rhyhorn. Riittääköhän yksi Razor Leafi tuohon? Niin on se tietysti tuo. Mä sekoitin Rhyhorn ja Rhydonin keskenä. Niin, että Rhydoni voisi jo, sillä voisi olla sen verran statti, että se ehkä kestäiskin. Vai onko sillä nelinkertainen weakness, kun Ground Rockihan se taitaa olla. Keksi hoitaa. Hyvä tämäkin leveleissä olla kuitenkin täällä salissa varsinkin. Ei oikein kuukis päässyt tässä sitten. Niin, no ei oikein kolmos. Niin, no ei. Kaksi ekaa saliahan se oli kova sana, mutta sen jälkeen onkin vähän hiljaisempaa sitten ollut. Voitais tähän Nidokingiin nyt sitten. Vedetäänkö me? No ei kokeillaan pystytä. Väärinpäin. Mä sekaisin mihinkä järjestykseen mä oon nää laittanut. Toivottavasti ei tehty rässi hirveästi. Ei tehnyt. Voitetaan se ihan mielenkiinnosta, paljonko Dream Eateri tekisi Nidogingin vahinkoa. Onko se aika voimakas hyökkäys myöskin ole. Toivottavasti näitä ei hirveästi noita full healejä käyttää. Se pilaa tämän mun sleep-systeemi sitten ihan täysin. Harmittavan pieni pätkä siihen jäi. No, se meinaa, no se varmaan kyllä taas käyttää tämän potion, mutta mä en ole ikinä ennen käyttänyt Silverwindia, niin mä haluan edes nähdä miltä tää näyttää. Wow. Hirmunen. Sinne meni Trainer Samuel. Ei mulla ollut tarkoitusta tässä kohtaa kyllä yhtään boksua menettää. Sitten siellä olisi, okei, otetaan tuo ensin. Sitten siinä taas karate jätkä seuraavaksi ja kolmas vielä senkin perään. Täällä oli taas kerran vähän enemmän näitä treenereitä kuin mitä mä muistelin. Tosin kyllä taas tuota Sandslashia vastaan tuota Farmeria viitti tai jättä. Vähän pelottaa, että mitenkä näitä tuota Earthquakea sitten löytyykään. Se on sen verran ilkeä liikettä, ei vitti ihan ketä tahansa pitää aktiivisena ihan muuten vaan. Graveler. Taas vaikka
Squirtlein taas vaihteeksi. Napsautetaan tuommoset kivikasat yhdellä loukikillä pois. Mitäs muuta sieltä olisi tarjolla? Marowak. Siihen ei niin hyvin enää toimi. Oho, alta voisi käydä vaikka surfin kertaalleen napsautta, niin pääsee kaikki taas vähän ruudussa pyörähtämään ainakin kertaalleen. Riittihän tuo. Vieläskö jotain oniksi? Otetaan keksi taas takaisin. Niin toi Krouttikin kyllä tossa on jo aika pitkään ollu. Missäköhän levelissä se Sunny Day nyt sitten tulee vai onko se ihan teema pelkästään? En oo ottanut asiasta selvää enkä todellakaan ulkoa muista. Kyllä mun mielestä se Sunny Day pitäisi tulla ihan itseksensäkin. Se on varmasti ihan niitä viimoisia moveja taas kerran ättäkkejä. Helppoa ainakin vielä tähän asti. Et oikein uhmaan kohtaloa, kun jatkuvasti sanon näistä erikseen ääneen. Siksi pääkkiä pienet vedenjaot tähän väliin. Tuonne myöskin. Tosiaan jotain fighting typeja sieltä on sitten varmaankin tulossa, niin pistetään sen nevis taas. Jokohan jollakin näistä Machamp sitten olisi. Prime-appia me ollaan muistaakseni nähty, mutta en ole varma, kun mä oon Machampia ollut missään vaiheessa. Ellei siellä Fighting Dojolla ollut. Siitäkin on jo niin kauan, ei muista. Eli sehän menee tätä vauhtia vielä levelikäpistäkin yli, jos vielä kovasti tuota expoa päästä tässä keräämään. 50 tosiaan saa mennä ja sen jälkeen kun dingaa 5-1, niin niin kauan jäähyllä kunnes saadaan tämä sali hoidettua. Tokkopa tästä nyt ei se kahta täyttele veleihin millään enää näistä treenereistä saamaan. Kesken fightin voi toki mennä 5-1, se ei oo probleema. Kovasti mä yritän tarjota tuota Farmer Poppia ykköspaikalle, mutta taitaa olla sen verran Defense heavy tiimejä näillä jätkillä, että tää ei oikein hyvä olla. Ne on Raihornikin siellä. En minä halua sua noita vastaan oikein käyttää. Mutta keksyli se expo myös kelpaisi. Muuta nyt sitten tosiaan kun vaan miettii, että milloin saa Kukikselle Sunny Day Solar Beam -komponi, muutenhan meillä nyt pitäisi aika lailla olla toi meidän movesettipuoli sitten kunnossa. Ja tullaanko enää muita muutoksia tekemään? Vähän vielä mietin tota tiimikoostumusta. Mä saatan joutua nimittäin tämän siilin levuuttamaan. Saatais se Ice Attack jollekulle. On farmeri nyt edelleenkin. Vaikka ei välttämättä mitenkään hirmuisen kovaa vahinkoa tee, niin kyllähän siellä aina mahdollista tietysti on, että Superfangilla puolitetaan heiltit ja Thunderwaveäkin voi vähän joka väli heitellä. Tämänkin suhteen tyylejä on monenlaisia. Groundeihin se ei tietysti onnistu tuo Thunderwave. Tää onkin... Onks tää normal attack nyt sitten. Ei ainakaan mitään resistanceja saatu. Oletetaan niin. No, sen tiedä, että yks Razor Leaf tuommoisen hoitaa. Ei siinä sen isompaa paniikkia ollut. 4-7. Toinen Marowakki. Jatketaan tällä linjalla. Oho, sieltä se missikin tuli välillä. Tuo taas nyt sitten
joudutaan varmaan tämän jälkeen vaihtamaan. Joo, en mä uskalla sua enää siellä pitää. Alte voisi tuosta jatkaa loppuun. Alte ei kiinnosta vaikka kuinka paljon niitä luitas viskot. Ne on kyllä se 12 tekee silti mainittu. Täytyy muuten ottaa selvää tuosta Alten speedistä. Mä en kuvittele, että Alte on meidän tiimi hitain jäsen, mutta onko homma näin? Vähän jo rupeen epäilemäänkin. Kordolilla olisi tuon Raihornin voinut antaa. No, meni jo. Ja Nidorina. Annetaan tuo Nevikselle. Tähän mä tuolla Sandslashillä nyt sitten täällä salilla teen. En varmaan oikein mitään. No, että Brick Break tietysti. Voidaanhan me sitä käyttää. Ja varmaan jos... Niin. Mieti, että onko... Mitenkä menees, onko aina sillä tavalla, että sama type, niin aina resistaa sitä samaa typea uudestaan, eli jos Earthquake tulee Ground Attack Ground Boxuun, niin onko siitä resistance. Mä en noita weakness chartteja jostain kumman syystä hirveen hyvin muista. Super effective. Tehdään sama vielä uudestaan, paitsi että... no hyperpotioni kelpaa. Mä ajattelin, että sä käytit full restore. Sitten olisi ollut astetta mälsempää. Voisi vielä verrata myöskin tossa tämän fightin jälkeen. Ottaa sitä Alten speedistä selvää. Sitten sen lisäksi vielä voisi tarkistaa tuon Dreameaterin ja Psychicin eron, että onko ne yksi ja sama. Sama attack poweri niissä vai mitenkä on asian laita. Kun vielä muistaisin. No niin, elikkä Alten speed piti verrata. Sehän on 83. No eihän se ole hidas alkuunko. No joo, on se hitain. Mutta ei niin isolla marginaalilla kuin mä olisin olettanut. Ja sit tosiaan sen Neviksen Dreameater Psychic. Psychic 90 ja Dreameater on 100, okei. Kyllä mä silti molempia mielellään pidän, enkinä tiedä. Sitten on Nevis ihan jumissa, jos mä Sleep Powderia saakkaan johonkin kiinni. Sitten varmaan tuo kombinaatio nyt sitten, mitä hyökkäyksiä tuolla Neviksellä, niin tuo tulee olemaan se final buildi. Ei lähetä noita enää muuttelemaan. Vielä tuolle Altelle tuosta noin. Vielä muutama treeneri. Onko siellä taas Black Belttiä seuraavana? Jopa viimeinen sitten, mitä täältä tulee. Sitä vastaan jälleen kerran sen Nevis varmaan oltava. Varmaan Kukiskin ihan yhtä. No, ei ihan yhtä hyvin, mutta Kukiksellakaan mitään ongelmia on. Yhden vuoron enemmän joutuisi aina käyttää. Ei se siihen kaadu. Saataiskohan puskettua tästä 50 Nevis vielä. Riippuu ihan expansaanin määrästä. Katsotaan Machokia tonne 200. Jos sulla... No okei, jos sulla on Machoppi siellä, niin ei se sitten riitä enää. Yks Psychic enää. Käytetään Dreameateria tässä tapauksessa. Tuosta. Onkohan sillä nyt sitten toinen Machoke? Vai olisiko jopa se Machampi? Kelpaisi siitä, saisi varmaan hyvät expat. Tästä ei. Machoke. No, ei sitten. Psychic tuosta noin. Sitten tosiaan pitäisi vilkaista vähän tuonne, nähdäänkö me eteenpäin sen verran, että onko siellä enää ketään muita treenereita, vai onko se vaan Giovanni enää siellä jäljellä. Ei
isätään ja no ellei ole tuolla ihan vasemmassa seinässä joku kiinni, niin siksipä tässä kohtaa voisi olla tuo Pokecenter reissu ihan paikallansa. Tämänkään salin nyt ei pitäisi periaatteessa niitä kuolemia aiheuttaa, mutta ei pitänyt Blaininkään sitä tehdä. Niin en uskalla sitä nyt etukäteen luvata, mutta yritän turhia virheitä olla tekemättä. Se oli vähän nolo temppu se, kun se meni siihen Burniin putoamaan se hypno. Melkein sanoisin niin, että on epäreilu tekniikka mennä full restoreja käyttämään vastustaja, mutta eipä meilläkään on rajoituksia ollut noita itemitä varten, niin ehkä nyt kannata NPClle ruveta sen enempää huutelemaan. Mites me susta päästään ohitte nyt sitten? Oho. Täältä ja tuosta väleistä mennään ohitte, se ei tuu enää sieltä uudestaan vastaan. Ei täällä ollut enää ketään muita. Elikkäs 8. ja viimeinen salikoitos sitten vuorossa. Liidaajaksi ajattelin laittaa Cordolin. Muita vahvoja ehdokkaita näihin matseihin tulee olla ehdottomasti Kuukis ja Alte. Neviskin myös siksi, koska sulla leveliä näyttää niin kovasti olevan ja Farmer on aina hengessä mukana, jos ei mitenkään muuten. Mahtavin treeneri. Sepäs nähdään tässä näin, kun sulla on täys tiimi, 5 edelleenkin. Harmi, no ei se olisi varmaan se 6. sua enää pelastanut. Riittääkö yksi low kick? Riittää. Se on hyvä tietää. Onko jotain kovempaa? Dugtrio. Täältä löytyy varmaan sitten tuo Earthquake. Pitäisikö neviksellä vetää sitä? Vai Kuukis? Luotetaan Kuukiksen taas, niin kuin on monta kertaa aikaisemminkin. Tiimin selkäranka. Keksi jos putoo, niin se on sitten yhtä alamäkeä enää sen jälkeen. Riittääkö yksi? Riitti, hyvä. Jos näistä joku jätetään rauhaan, niin nämä aivan varmasti onnistuu kyllä kovasti vahinkoa tekemään myös meihinkin, niin sen takia, jos vaan mahdollista, mä mielelläni one-shottailisin nämä täältä alta pois. Nyt olisi voinut sitä Sleep Powder Dream Eater -kompoakin käyttää. Sekä ei estänyt ihan riittää. Ei tullu muuta. No niin nyt. Niin. Mä ajattelin tehdä tän sen takia, mä vähän onnastelin, että se olisi käyttänyt jotain full restorea. Nyt se olisi on sleepi heti perään, mutta nyt jos mä menen sitä Dream Eateria käyttää, niin nyt se sen käyttää. Ei. Hankala arvata noitten salimestareitten päähänpistoja, milloin ne niitä itse meitä käyttää, milloin ei. 450. Tiimi isolevelisin. Vähän omituista ehkä. Raihorni taas tulossa. Altakin vois käydä taas vähän näyttämässä. Kyllä se yksi surffi riitä. Ehkä tuo Raihorni tommonen kivisarvi, kun on nyt varmasti erityisen nopea ole. Ja onko se nyt sitten se Raidon vai onko se Nidoking viimeinen? Nidoking. Ja Nevis takaisin. Nyt vedetään ehdottomasti tuo Sleep Powder sitten ensin. Tokkopa vielä tuo Dream Eateri. Niin, no se on. Poweri on 10 parempi kuin tuossa Psychicissa. Ei se siltikään ihan. Meinannut kerrasta se äskenkään pudot. Noniin. Nyt sä sitten lähit tälle linjalle. Ei mulla mikään kiiromaa. Nää pistää, tai Nevis pistää Sleep Powderin ihan niin monta kertaa kiinni kuin vaan mahdollista. Käytä sinä vaan noita sun full healies muita.
meneekö tämä tästä? Ei ihan. Oi voi. No, ei se näköjään heräänny siitä. Se saattaa vielä yhden hiilitemin käyttää, niin sen takia ajattelin tuolla Psykikilla sitten liidata, tai siis väärinkäytettyä termejä väärässä paikoissa. Ajattelin nyt kuitenkin tuo Psykikin kästetä ihan näin just in case. Tää vielä uudestaankin. Kyllä se on niitä hyperpotioneja ja muita sieltä tuntuu löytyvä. Tokkopa se sua pelastaa. Kunhan sieltä nyt ei mitään horndrillia tuu. Tuohon voi nimittäin senkin oppia. No, ei se heräämään sitä ennen, niin ei meillä ollut siitä pelkoa. Joten, tämähän meni erityisen turvallisesti. 8. salimerkki on meidän, ja se meinaa sitä, että kun Earthbadge saadaan, niin nyt on portit auki kohti Elite Fouria. Mutta, mä ajattelin kuulkaas tämmöstä jännää. Tai no ei, en ihan vielä. Mietin, että olisi voinut yhden eri asian tehdä ennen sitä, mutta ehkä mä säästän sen kaikesta huolimatta. Ensi kerralla lähetään sitten tuonne Victory Roadin suuntaan. Ei ehkä ehitä koko mestaa yhdellä kertaa. Katsotaan kuinka paljon mä onnistun ulkomuistista skippailen niitä treenereitä. Muistikuva olisi ainakin, että siellä ei ihan mahdottomasti pystynyt sitä tekemään. Ja sitten mä voin sieltä myös yrittää jotain ihan uutta napata. Matchupi meillä jo on, jotenka siitä evoluutio boosta ei voida enää mitään ottaa, mutta siellä muistaakseni onikseja ja gravelereita liikkuu myöskin. Muita siellä ei. No kolpattiakin se tietysti tulee, meillä tsupattia löytyy. No, ei sitä kannata se enempää miettiä etukäteen. Kiitoksia jälleen kerran seurasta ja palataan ensi kerralla uusien haasteiden parissa. Siihen asti näkemisiin.